Hazard. Hei, mitä tapahtuu? Jill, sinäkö siellä? Mitä tapahtuu? Barry, auta ole kiltti! Ovi ei aukea! Äkkiä! Siirry pois oven edestä. Potkaisen sen auki. Nopeasti. Tänne päin. Voi Barry! Tuo liippasi läheltä. Sinusta tuli melkein Jill voileipä. Niinpä. Kiitos henkeni pelastamisesta. Mutta Barry, etkö sanonut palaavasi takaisin ruokasaliin jatkaaksesi tutkintaa? Miksi ihmeessä olet täällä? Minulla tuli vain mieleen jotain, mitä halusin tarkistaa. No mutta, eiköhän jatketa kadonneen kapteenimme ja Chrisin etsimistä. Kiitos, Barry. Juu.